vittu. Paha perttele velkuto. Aivan hirveä. Quando o marreco sorridente pediu para entrar também no samba, no samba, no samba, o ganso. Gostou da dupla e fez também quen, quen, quen. Olhou pro cisne e disse assim: vem, vem, que um quarteto fica muito bom, muito bem. Tää on hirviä heasta. Tässä on jotakin kyllä tässä. Ui jumala. Vittu olipa trippi saatana. Pelkkää lihkaa. Hei! Auttakaa joku nostautu. Miksi minä oon tämmönen? Näkö monster? Mitä vittu? Okei. Mitä tää tekee? Yes. Mä pois! Ui saatana! No ei tämmösiä kyllä oo pohjoispohjelmaa. Onko tää koski? Saatana! Sorppa meni ihan levyys, kun tuo punkkiin vaan se ihan paskaksi. No, hei kai siinä. Se oli hei. Nyt se punkki on kaatelis. Tapaa sen saatana. Oi vittu. Mitä vittu? Okei. Satana punkki tappoi meidät kaikki. Minä en häviä! Vittu mikä kusipää. Saatana. Jäikö se vaan sinun perässä? Joo, nyt pitää kyllä lähteä karkuun. Okei. Aivan kausta jäykkänen. Ui saatana! Onks se pärkäle? Mitä olikaan? Keitti vaan. Ei pärkäle. Paskoja kavereita. Voi vittu. Minkä takia? Vittu, yhä tulee kummittelee mulle vielä. Missä ne on? Okei. Täällä. Rahapussi. Täällä tanttuja. Homo. Hei. Hei. Täällä on mörkökin. Mä kuolin. Ui saatana, täällä on hirveästi kaikkia eläimiä. Miksei tämä voi... Ota. Koppi. Täällä. Voi vittu punkki. On kyllä mikä.
Ei vittu. Datti, apua. Missä kaikki on? Täällä on aivan hirviä mörkö täällä. Apua! Kärry menee paskaksi. Kärry hajoaa. Tää hajottaa sitä. Voi per... Oh. Ei se ollut lähellekään satana. Vähän huolella samassa piilossa. Se tulee kyllä uhkaavasti mua kohta. Se näki mut! Ei. Tää levet. Paskale. Siksi mä kuulen omat äänet. Jonkun toisen mikistä. Oikeastaan mä kuulen kaikkien äänet. Kaikkien äänet kuuluu Sampan mikistä. Tuolla. Samppa saata. Tuu tänne sitten. Voi helvetti. Lopettaa! Ei vaan jossa tämä omassa saatana. Vettaa etä vittuusa. Levetti. Perkelee. Kiinni. Hommel. Okei. Okei. Moi. Jai. En. Kun tää peli teidän mielestä hyvää. Tää on ihan paras. Okei. Hirvittävän iso juttu, 42 tonnia maksaa. Täällä on joku tosi iso jutska. Lukapa tänne. Perkele! Nyt tulee sieltä. Perkele, mikä homma? Siinä. Tää. Sehän muuttuu, voi vittu. No mä pidän tämän tässä väliin. Hop. Jop. Jop. Vittu kasetti. Me tarvitaan apua. Kyllä. Ei, tule ihan tässä tänään. Älä kaaja sitä! Mennään. Eikö tää oo sama vie spawn? Juu. Kun saadaan ensin nuo portaat menemään. Raskasta tämä. Tee käännöksellä keulilla vittu jo. Tää ei oo sträkkitiä ainoana yhtään. Perkele! Minkä takia me ollaan tässä portaat? Käytä hartia voimia. No ei vittu. teitte vaan. Yeah. Vittu vedä! Mitä vittu? Okei. Hei, yks äijä kuoli. Se oli sotuja itse murha. Oi saatana! Joo, tuon mä näin tuossa aikaisemmin. Joo, mäkin näin. Kenen vittu pää tässä on? Se on niin leisi. Saatko päin? Ota tänne se. Äläpä paisko sitä, vähän jotain kunnioitusta. No pikkusen. Ai. Tää tässä kävi. Mitäs tässä näin kävi? Päälle pois ja Arttu käveli tuolla. Sorppa jäi kököttäyty. Ei kyllä mä köttelen ihan voimissa. Kuoliko joku? Hei! Hei! Auttakaa! Täällä on aivan hirviästi jotakin. Laitetaanko hetki? Meilläkö te kuoli? Mä kuulin sille monsterille sorppa tippu peräänsä siltä ylhäältä. Mä kuulin surru.